No niin, päivää vaan. Tehdäänpäs tämmöinen toksinen maskuliinisuustesti. Selvitetään, kuinka toksisen maskuliininen minä olen. Ensimmäinen kysymys. Saan paljon nautintoa tämmöisten kalliiden luksustuotteiden omistamisesta. Enpä pahemmin. Vaikka olen vihainen, yritän puhua näistä tiukoista tilanteista ihmisten kanssa ilman, että annan heidän huomata, että olen vihainen. Ei, kyllä mä oon tunteellinen ihminen, musta kyllä näkyy läpi, jos mä oon vihainen. Mä voin yrittää pitää tunteitani kurissa ja yritänkin monesti, mutta mun silti kyllä palaa käämi aika helposti. Tulen vihaiseksi useammin kuin suurin osa ihmisistä tietää. Varmaan näin on. En esittäisi pitäväni jostakusta vain saadakseni heidät tekemään itselleni palveluksia. Ei ole hirveän taipuvainen tähän, jätän tuohon keskelle. Jos sinulle selviäisi, että ystäväni on homo, harkitsisin tämän ihmissuhteen lopettamista, ystävyyssuhteen lopettamista. Mä en suinkaan. Ei mua kiinnosta. Minua ei kiinnosta, onko mun ystävät homoja vai heteroja. No ei kyllä kauheasti kiinnosta. Olisin halukas varastamaan $1 000 000, jos tietäisin, että en jäisi koskaan kiinni. En oikeastaan, ja se syy on empatia. Musta olisi väärin sitä ihmistä tai tahoa kohtaan. Siellä loppuviime joku ihminen kärsii siitä, jos mä varastan sen 1 000 000, ja mä en halua tehdä toiselle ihmiselle semmoista, että mä varastan niiltä. Mut on helppo suututtaa kieltämättä. Että se, että on paljon rahaa, niin se on mulle erityisen tärkeää. Mä jätän tähän puoleen väliin tämän. Syy siihen on se, että se ei ole sinänsä mulle erityisen tärkeää, että mulla olisi paljon rahaa. Mutta se olisi mulle tärkeää, että mä voisin vapaasti ilmaista itseäni, ja sitä ei voi tehdä nykyyhteiskunnassa ilman, että sä oot taloudellisesti riippumaton. Aviomiehen ei pitäisi joutua tekemään kotitöitä. No tää riippuu jo kunkin perheen tilanteesta, mä en halua ottaa kantaa tähän. Päättäkö itse kotona? Voin saattaa itseni vihaiseksi jostakin aiheesta, jostakin menneisyydessä, vaan ajattelemalla asiaa hyvin helposti. Ihmiset joskus niin kuin vaivaavat minua vain olemalla ympärilläni. Ne pitää paikkansa. Mä en tykkää kauheasti suurista väkijoukosta ja sillä lailla. Kundi, joka ei taistele takaisin, kun muut tönivät häntä, on heikko. Kun muut niin kuin töni häntä ympäriinsä. Mä oon sitä mieltä, joo, kyllä miehen pitää itsensä puolustaa. Olen, niin kuin minulle kuuluu, olen oikeutettu tämmöiseen enempään kunnioitukseen kuin tavallinen ihminen. No, mä oon neutraali tämän suhteen. Suutun jostakin melkein joka päivä. Valitettavasti pitää paikkansa, se on ikävää, mutta näin on. Kundi, joka viettää paljon aikaa ulkonäkönsä ympärillä, ei ole hirveän miehekäs. No kyllä se on mun mielestä totta. Miestä pitäisi käyttää väkivaltaa saadakseen kunnioitusta, jos tarpeen.
vaikea aihe. Pysyn neutraalina. Jos kundilla on tyttöystävä tai vaimo, niin kuin hän ansaitsee tietää, missä tämä nainen on kaikkina aikoina. Mun mielestä tämä on täysin naurettava väite. Ei ole hyvä pojalle tulla opetetuksi, miten... Ei ole hyvä, että pojalle opetetaan kokkaamista, ompelemista, talon siivoamista ja pienistä lapsista huolenpitoa. No tämäkin on vaikea aihe. Mä ehkä tästäkin väistän tämän kysymyksen olemalla neutraali. En käyttäisi tämmöistä mielistelyä saadakseni tahtoni läpi, vaikka uskoisin sen onnistuvan. Se on aika todennäköistä, että mä en käyttäisi tämmöinen neutraalilla. En pidä sitä ajatuksesta, että homoseksuaalit ovat töissä, missä he voivat toimia roolimalleina lapsille, kuten opettajina, urheilun tämmöisenä valmentajina ja niin edelleen. Tämäkin aika toksinen kysymys. Ehkä mä oon tästä kuitenkin eri mieltä tarkemmin ajatellen. En kokisi niin kuin tämmöistä kiusausta käyttää väärännettyä rahaa, vaikka olisin täysin varma, että sen käyttäminen onnistuisi. Joo, mä tää palaan siihen varastamiseen, mä haluan varastaa toisilta. Olen parjannut miehekkäitä naisia ja tyttömäisiä miehiä tämmöisillä slurreilla. No mun sukupolvi on aivan varmasti tehnyt tätä. Mun partneri ja kautta tai ystävät odottavat, että käytän väkivaltaa puolustaakseni mainettani, jos minun täytyy. No joo, tässä nyt näkyy, että tämä on vähän mieskeskeinen tämä testi. Mä väistän tämän neutraalilla. Miesten pitää niin kuin esittää vahvaa, vaikka he olisivat peloissaan tai hermostuneita sisällään. Kyllä tämä jossain määrin odotetaan, mutta mä menen neutraalilla tässä. Todellisella miehellä pitää olla niin paljon seksuaalisia partnereita kuin mahdollista, mutta tästä mä oon täysin eri mieltä. Pidä sitä vastenmielisenä kuvottavana keikarointina. Mies, joka puhuu paljon huolistaan, peloistaan ja ongelmistaan, niin sen ei pitäisi saada kunnioitusta. Olen neutraali asiassa. Miesten pitäisi olla niitä, jotka tuovat rahan kotiin ja elättävät perheitään, ei naisten. No useimmiten näin on. En mä sano tarviksi, että pitäisikö niin olla, mutta on mun mielestä tavallista. Mennään neutraalilla. En koskaan hyväksyisi lahjusta, vaikka se olisi erittäin suuri. Joo, samaa mieltä. Miehellä pitäisi aina olla viimeinen sana päätöksistä hänen ihmissuhteessaan, tai siis tämmöisessä parisuhteessaan tai avioliitossa. Mun mielestä on typerä väite. Miesten pitäisi selvittää omat henkilökohtaiset ongelmansa omillaan ilman, että ne pyytää muilta apua. Mä oon tästä mieltä eri mieltä. Mun mielestä on huono malli. Et miehilläkin pitää olla ihmisiä, kelle ne voi puhua huolistaan. Se on inhimillisesti ihmisellä ylipäätään tarpeellista. Se ihmiset tarvitsee toisiaan. Kun suutun, rauhoitun nopeammin kuin suurin osa ihmisistä. Todennäköisesti kyllä. Homojen kanssa
niin kuin homoihmisten ympärillä oleskelu tekee minun oloni epämukavaksi. Ei oikeastaan. Muut ihmiset vaikuttavat tulevan vihaisemmaksi kuin minä samassa tilanteessa. Tokkopa. Minua ei vaivaa nähdä homoja yleisillä paikoilla. Niin ei kai se mua kauheasti vaivaa. No niin, sitten katsotaan millaiset tulokset mä sain. Mä sain tästä toksisen maskuliinisuuden testistä, niin mä sain tämmönen kategoria. Tää on tää, minä olen tää vihreä ja sitten tää niinku väestön keskiosuus on tää harmaa. Ensimmäinen kategoria, tää on tämmönen niinku taipuvuus tämmöiseen petollisuuteen ja ylimielisyyteen. Mä oon siinä pikkusen yli ton keskiarvon. Mä olen 3,77% taipuvaisempi petollisuuteen ja ylimielisyyteen kuin tavallinen ihminen. Tämä on hyvin pieni ero mun mielestä. Eli olen hyvin tavallinen tuossa. Sitten jos puhutaan tästä taipumuksesta tai vietistä vihaisuuteen, niin mä oon siinä selvästikin paljon vihaisempi ihminen kuin ihmiset keskimäärin. Mä oon 42% enemmän taipuvainen vihaisuuteen kuin tavalliset ihmiset. Ja näin varmasti on, mä en sitä epäile ollenkaan. Tuo on meidän sukuvika. Näen sen sekä mun aikaisemmin tulleissa polvissa, että mun jälkeen tulevissa polvissa, että tää periytyy, tää taipumus polttaa päreitä aika tehokkaasti. Heteronormatiivisuus, eli heterokeskeisyys. Olen 10,57% enemmän heteronormatiivinen kuin keskimääräinen ihminen. Okei, ei musta hirveästi, mutta joo, selvä. Olen 6,44% enemmän homofobinen kuin keskimääräinen ihminen. Okei, mä en pidä itteni yhtään homofobisena. Eli tämä keskimääräinen ihminen on jotenkin ihan raipannut suvakke. En tiedä, mikä aineisto näin on tässä, onko tämä amerikkalainen aineisto vai mikä. Sitten tämä totaalinen niin kuin yhteenlaskettu toksisen maskuliinisuuden määrä meikäläisellä, niin 45%. Eli mä oon 15,62% enemmän taipuvainen toksiseen maskuliinisuuteen kuin keskimäärin ihminen. Näin niin kuin kokonaisuuden tasolla. Ei siinä mitään. Et mä oon yllättävän vähän toksisesti maskuliininen. Vaan hieman. Enemmän. Kuin mitä ihmiset yleensä on. Jos katsoo, niin kuin mä näissä kaikissa kategorioissa ihan pikkusen yli. Ja tossa yhdessä on enemmän. Näissä muissa niin mä alan pikkusen yli ja pikkusen yli ja pikkusen yli. Tämmönen tavis tässä ollaan. Ehkä on vaan vähän nopeammat tämmönen, on vähän tämmönen lyhyempi vieteri, sanotaanko näin. Joo, sit oma riesa sait on silleen, että palaa päreet helposti. Siinä menee hirveästi energiaa, jossa niin oikeasti suutut ja sitten joutuu jossain sosiaalisessa tilanteessa, niin joutuu peittämään sitä omaa suuttumustaan, niin se vie valtavasti energiaa sen vihaisuuden niin kuin piilan, tavallaan painaminen piiloon. Ja sitten taas toisaalta, niin sit se ei ole sopivaa polttaa niitä päreitä monessa tilanteessa, niin se on, niin kuin, se on aika raskas taakka kannettavaksi, jos ollaan ihan rehellisiä. Se hyvä puoli tosi on sit se, että sua on aika vaikea niin välttämättä. Se sua ei kovin helppo käyttää hyväksi, jos sulla palaa päreitä aika helposti. Että se on niin suojaavikin mekanismi tuolla suuttumiselle. Että se on täysin tarpeellinen ja hyödyllinen tunne.
Mutta se, että kun yhteiskunta odottaa sulta sitä semmoista suuttumattomuutta, niin se on niinku, se vie vitusti energiaa sitten, että sä et niinku näytä sitä, että sulla palaa päreet, että sä nielet tavallaan, sä pidät sitä, sä nielet sitä kiukkua silleen niinku jossain tilanteessa. Ja se on niinku kuluttavaa. Mut joo, ei sit se enempää. Tämmöset tulokset mulle tuli tästä. Tuon voiton testi tehdä, kuka, jos itse haluaa, niin löytyy tuolta idrlabs.com toxic masculinity ja test.php. Jees, kiitos kuuntelusta.